Welcome to Veromoda, Valkea. The best outfits and your destination for modern fashion. Kuka olet ja mikä on työtehtäväsi? Mä oon Kuotesahan Tuija, myymäläpäällikkönä täällä Valkean liikkeessä ja sitten myös ostaja Jack & Jonesille. Mikä erottaa Veromuodan kilpailijoista? Palvelu. Mitkä ovat suosituimmat muotitrendit tänä keväänä? Värit. Mikä on Veromuodan tärkein kohderyhmä? Hyvä kysymys. Se on aika laaja. Keskittyykö Veromuoda kestävään kehitykseen tai ympäristöystävälliseen muotiin? Paljon tehdään sen eteen töitä. Kyllähän niin kuin sanotaan, että me ollaan tommonen halpa ketju, että se ei ole niin kuin kestävää, mutta esimerkiksi hengarit tehty jätekankaista. Minkälaisen ostokokemuksen haluat asiakkaiden saavan? Semmoisen, että ne palaa takaisin. Hyvä. Visit Veromoda Valkea and find your style today.